Ei ketään vielä. Nyt vielä. Nyt on paha. Kiire! Ukkis hoitaa, Ukkis. Hyvä! Hienosti, hyvä Ukkis! Hienosti pelasi. Yksi päätä isompi äijä nyt. Sivuun vaan. Se oli loistava. Se oli niinku... Siinä järkytettiin hyökkäjän sielun elämää ihan totaalisesti. Joo. Kainalan kokoinen vähän kolahti. Joo, hyvin lähti sivuun. Lähti ihan ilmaan. Nyt keskelle. Liikkeelle ei paljon jo. Ei, kukku. Väkisin. Ihan väkisin. Ei Oli. noista otetaan sitten. Siitä lähti. Nyt oli. Levitä laitaa sitten. Ei. No ei se mitään, nyt siirtyy vähän painotusta tänne. Tuomari katsoo kelloa. Kattoo. Tuossa valmis lähtee rimaan toikkaan. Joo. Silloin kinkku uunissa. Nyt olisi tässä Maksi olisi täällä laidassa. Menee palloa! Oi. Vielä saa Jonas hakea. Ei saa. Sai. Kuka? Toi nelonen. Ui. Ääni oli. Täällä oli niinku